Kun illalla on tullut pimeää eikä ole pilvistä, taivaalla näkyy paljon valopisteitä. Me kutsutaan niitä tähdiksi. Jos on kaupungissa ja lähellä on paljon lamppuja, taivaalta ei pysty erottamaan kovinkaan montaa tähteä, vaan ainoastaan ne kaikkein kirkkaimmat. Mutta usein, vaikka mökillä, voi taivaalta erottaa jo paljon enemmän tähtiä. Tosi pimeässä paikassa taivaalta voi erottaa tuhansia tähtiä. Mutta mitä ne tähdet oikein on? Katsotaan ensin, miten ne syntyy. Uusia tähtiä muodostuu, kun joku avaruudessa olevista valtavista kaasupilvistä luhistuu kasaan. Näissä pilvissä oleva aine on enimmäkseen kaikkein yksinkertaisinta, ja kevyintä alkuainetta, jonka nimi on vety. Kun pilvi luhistuu, sen sisään syntyy kaasutiivistymiä. Ja siellä, minne kaasua putoaa kaikkein eniten, syntyy tähtiä. Tähdet on siis ihan valtavan kokoisia palloja, jotka on muodostuneet avaruuden kaasupilvien sisältämästä vetykaasusta. Mutta ne ei ole mitä tahansa palloja, vaan ne loistaa valoa ja lämpöä. Miten se sitten oikein tapahtuu? Tähdet on tosiaan aivan valtavan kokoisia. Niissä on sitä vetyä ihan hirveän paljon. Ja sen takia siellä tähden keskellä oleva vety joutuu hirveän rusennuksen kohteeksi kun kaikki siinä sen päällä oleva vetykaasu painaa sitä kasaan tähden keskustassa on siis korkea paine ja samalla sinne tulee ihan mielettömän kuuma tähtien sisällä lämpötila on vähintään 10 miljoonaa astetta kun kaasu on tosi tiheää ja näin kuumaa, niin siellä alkaa tapahtua jänniä juttuja. Monta vetyä voi silloin liittyä yhteen ja muodostaa vähän raskaampaa ainetta nimeltä helium. Se on sitä samaa ainetta, mitä on ilmapallojen sisällä. Ja samalla, kun vedystä tulee heliumia, syntyy myös energiaa. Tämä energia kulkeutuu tähden pinnalle ja säteilee sitten avaruuteen valona ja lämpönä. Tähtien valo voidaan nähdä avaruudesta todella kaukaa. Mutta kaikki tähdet ei ole kaukana. Taivaalla paistava aurinko on itse asiassa meitä kaikkein lähin tähti aurinko ei ole mikään jättimäisen iso tähti, vaan itse asiassa aika pieni ja tavallinen. Pieniä tähtiä on avaruudessa itse asiassa paljon enemmän kuin suuria tähtiä. Vaikka aurinko onkin aika pieni tähti, niin avaruuden tähdet on yleensä aurinkoa pienempiä. Vain hyvin harvoin syntyy tähtiä, jotka on aurinkoa suurempia. Katsotaan vähän, minkä kokoisia tähtiä on olemassa. Leikitään, että aurinko olisi tämän kokoinen. Se on väriltään tuommoinen vähän kellertävä tähti ja sen pinnalla on lämpöä 5000 astetta. Aurinkoa pienemmät tähdet on yleensä tämän kokoisia ja suunnilleen tämän värisiä. Tähtien väri johtuu siitä, kuinka kuumia ne on. Ja se taas riippuu siitä, miten painavia ne on. Kaikkein kevyimmissä tähdissä on vähemmän kaasua ja sen takia ne on kevyempiä ja myös viileämpiä. Siksi ne on väriltään punaisempia kuin aurinko. Tällaisten pienten ja punaisten tähtien pinnan lämpötila on yleensä noin 3000 astetta. Tavallisissa tähdissä tapahtuu just sitä, että niiden ytimessä vedystä tulee heliumia. Mutta kaikki pienet tähdet ei ole tavallisia. Auringosta on tulossa vanhana pieni valkoinen kääpiötähti. Ja sellaiset on niin pieniä, että ne ei näy melkein ollenkaan tässä kuvassa. Mutta Tossa semmonen on. No, mutta entäs sitten ne aurinkoa isommat tähdet? Aurinkoa isommat tavalliset tähdet on tosiaan harvinaisempia, suurempia ja kuumempia kuin aurinko. Niiden väri on enemmän valkoinen tai vähän sinertävä. Ne voi olla hyvinkin suuria ja erittäin kuumia. Kaikkein kuumimpien tähtien pinnalla lämpötila on noin 50 000 astetta. Mutta todella suuriksi tähdet voi kasvaa vasta sitten, kun niistä tulee vanhoja. Vanhoilla tähdillä niiden keskellä valmistunut helium alkaa muuttua muiksi alkuaineiksi. Silloin tähdet alkaa paisua, mutta niiden pinta muuttuu viileämmäksi. Tällaisista tähdistä voi tulla hyvin suuria ja punertavia. Tähtitaivaalla erityisesti talvisin näkyvässä Orionin tähtikuviossa on mukana hyvin suuri ja punertava ylijättiläistähti, jonka nimi on Betelgeuse. Se tulee vielä joku päivä räjähtämään supernovana. Auringon viereen laitettu Betelgeuse ei edes mahdu tähän kuvaan. Siitä näkyy vaan vähän reunaa, mutta vaikka Betelgeuse on ihan valtava, niin sekään ei ole vielä kaikkein suurin meidän tuntema tähti. Vaan se titteli menee ison koiran tähdistössä olevalle hyperjättiläistähdelle nimeltä VY Canis Majoris. Sen sisään mahtuisi 1400 aurinkoa rinnakkain. VY Kanis Majoris kuitenkin painaa vain 17 auringon verran. Tämä valtavaksi paisunut hyperjättiläistähti on paitsi valtavan suuri myös aivan hirmuisen kirkas. Se on melkein 200 000 kertaa omaa aurinkoamme kirkkaampi. Mutta se on myös valtavan kaukana. Siksi se ei loimota meidän taivaalla kirkkaana vaan näyttää niin himmeältä, että sen näkemiseen vaaditaan kiikari. Näitä kaikkia juttuja voi ajatella, kun on seuraavan kerran tähti taivaan alla. Siellä ne hehkuu avaruuden syvyydessä, nuo lukemattomat kaukaiset auringot.